Elikkä seuraavaksi laitetaan tällaista yrttien kanssa pahdettua lohta ja sen kanssa tällainen kiherne kasvispaistos. Ensin laitetaan nämä veget tonne uuniin. Nämä voi ihan kilkkoa silleen aika ronskisti vaan. Kypsä tomaatti. Puistan terävämmän veitsen avulla. Välimerellisessä ruuassa siitä, että hommat voi pitää aika ronskina. Ei tarvitse tehdä mitään sen särmempää kuutioa tai juttua muuta. Tilkkoa semmoiseksi, että ne saa hyvin kypsennettyä ja maku ratkaisee sitten loput. Tässä just valkosipulitkin. Niitäkään kannata pilkkoa muuta muskaa ja kuoret ne joukkoon. Ne voi sieltä sitten poimia joko suuhun tai sivuun, kuka mitenkin haluaa. Sipulia. Kiinniä sinne joukkoon. Oliiviöljyä. Reilusti. Suolaa. Pippurit perään. Se saa olla tuollainen vähän tummempi toi tomaatti ja paprika, se antaa sen kivan bitterin maun sille.